Mikäs tässä Hollilla? Hollilla taas hommia hetkone. Sä keskeytyt nyt. Mitä sä täällä teet? Yritätkö sä virittää tätä mönkiä? Häh? Saat pitää tätä mönkkäriä, jos saat sen käyntiin. Kokeillaanko semmoista? Käy polkee. Me polkee. Tää pikkuserkku ei tiedä, että silleen pensaa varmaan. Eikö se oikein lähde käyntiin? Tää video lähti nyt tämmöisellä ihan sekoilulla käyntiin, eli ollaan pikkuserkun kanssa tässä hallilla tehty vähän kaikennäköisiä hommia tänään. Verkkokaupan varastoa rakenneltu ja mopoja korjattu ja joo, täällä on nämä ollut lisävalon sähköt jossain välissä ja katsotaan saisiko tän tankattua jotenkin. Täällä on tämmönen tankin suoja tälleen, näin. Siihen sit vaan suppilo. Ja mä voin pitää sitä kiinni vaikka. Ja sitten ei tosiaankaan saa paljon kaataa, että se ei vuoda sitä kaikkea pihalasta. Näin. Siellä lukee Juho 95E. Tää on erikoiskisapensa. Kaadat ihan tilkan vaan, että se lähtee tyylin käyntiin. No vähän vielä lisää. Oota vähän vielä lisää. Joo, sillä se kelpaa. Polttoaineen hinta on niin kova, että säästösyistä on joutunut laittamaan vähän pienemmän polttoainetankin tänne. No ei vaan, siis tosiaan kun tässä on alun perin ollut 50cc kone ja nyt tässä on tosiaan minimönkkärissä 125, niin siihen ei oikein mahu toi kaasari muuten paikalleen sen vakiotankin kanssa. Niin, on jouduttu vähän modaamaan. Ja täällä on ajettu joskus talvella viimeksi. En tiedä säädöistä yhtään mitään, mutta kokeile nyt, että lähteekö se käyntiin. Siirretään täältä nämä piuhat vielä pois. Ja ei ole näemmä kyllä ihan kauheasti ilmansuodatintakaan tai muuta. Noin, saa polkea. Mä sen kyytiin polkaisin. Mä en muista kummin päin tän piti olla. Onko näin? Haetaan starttikaasua, sillä se lähtee. Tää on semmonen kaveri, että kun näillä vanhoilla mopoilla leikkii, niin tätä tarvitaan aina. No avaappa vähän kaasua. Ihan pidä siellä. Noin. Ja nyt se pitäis lähteä. Jos tää on oikein päin. No niin, polkaisin. Eli silloin kun se on off, niin se on oikeesti päällä. Noni, kyllähän se lähtee käyntiin starttikaasulla. Sitten vaan kypärä päähän vetoja. Kyllä, papa löytyy sen alhaalta. Sitten vaan painaa. Tossahan ei tosiaan oo siis kytkinkahvaa ollenkaan. Miten se menee sladissa? Kyllä se menee. Ei ole yhtään vaikeeta ajaa, vaikka sinne kytkintä. Tää on aika nätisti, mutta toinen rengas koko ajan ilmassa, huomasin. Joo. Mä ajattelin jo, että tää kippaa. Vähän on pehmeä alusta siinä. Pitäisikö tästä vehkistä tätä videoa vähän paremmallakin ajalla? Pitää. Talvella tällä on viimeksi ajettu. Menikö talvella sladissa? Meni. No menikö kesällä sladissa? No, näin mä. Tämmönen peli. 125 minimönkkäri. Toimii, mut kytkin kahvaa sinne tarvis.